Okei, multa on siis vittu kun nipu paistaa. Lukuisat eri tahot toivon tämmöstä Uno Turhapuro meikkitutoriaalia. Niin nyt mä ajattelin, että mä näytän teille, miten semmonen tehdään. Ja aloitetaan ihan alkuun tämmöisellä tosi vaalealla peitevoiteella. Ja levitetään sitä tästä kulmakarvojen päältä. No itselläni tietysti luonnostaan tosi vaaleat kulmat, niin ei tarvii ihan niin paljon, mutta jos on vähänkään tummemmat kulmat, niin tähän kulmien peittämiseen kannattaa panostaa. Ja sitten oikein kunnolla tänne yläluomelle. Ja sitten pohjustetaan myös alaluomea vähän tällä peitevoiteella. Ja tän voi levittää ihan vaan sormin, mutta mä itse tykkään käyttää tämmöstä Beauty Blender meikkisientä, niin saadaan mahdollisimman saumaton lopputulos. Ja levitetään ihan kunnolla. Näin, ja nyt meillä on tämmönen tosi vaalea pohja, niin vaalennetaan sitä entisestään. Mulla on käytössä tämmönen tosi melkein valkoinen puuteri, mutta toimii oikeastaan vielä paremmin, jos löytyy valkoinen luomiväri. Pistän ensin tämmösen ihan ohuin kerroksen tämmöisellä puuterivipalla tähän päälle. Näin. Ja sitten, jotta saadaan silmän seudun vaaleutta korostettua, niin vähän laitan sormelle ja painelen vielä. Näin. Etenkin tänne kulmaluun seudulle ja yläluomelle. Näin, ja nyt meillä on hyvä tää vaalea pohja tässä. Sitten mulla on tämmönen luomiväripaletti, mistä löytyy 3 tämmöstä ruskeasävyä. Tän voi myös hoitaa ihan vaan yhdellä ruskealla luomivärillä, mutta iteltä kun löytyy tämmönen, niin käytän nyt sit näitä kaikkia 3. Tätä vaaleampaa mä käytän enemmän semmosena, että mä luonnostelen sillä vähän. Otan tämmösen tän mallisen siveltimen tästä, ja sitten lähdetään luomaan niitä Unon ominaisia kulmakarvoja. Vähän tähän oman kulman yläpuolelle. Tämmönen niinku palkki. Eikä tarvii olla tasaiset. Ja sit mä otan tästä tätä vähän tummempaa sävyä. Ja sillä piirrän tosta päältä. Näin. Ja Unolla menee tuolla silmäluomen taitoksessa semmonen ihan ohut, vähän tummempi varjo. Niin lähdetään sitä kanssa luomaan ensin tällä vaaleammalla sävyllä tälleen luonnostelemaan. Ja ihan just tonne taitokseen, että se just näkyy sieltä sit, kun silmä on auki. Ja tätä tehdessä kannattaa vähän kohottaa kulmia, niin näkee kunnolla sen kohdan, mihin laitetaan. Tolleen niin kuin silmän muotoa mukaillen lähdetään piirtämään tästä.
Ja sitten kun ollaan tuolla vaaleammalla sävyllä pohjustettu, niin mä otan tätä keskimmäistä tästä. Ja sillä vielä vähän vahvistan tuosta päältä tolleen. Näin. Sitten lähdetään luomaan niitä uunon tummia silmänalusia. Tässä sama, että mä otan tätä vaaleinta sävyä täältä ja lähden sillä ensin vähän luonnostellen maalaamaan tästä ihan voi maalata noin niin kuin koko ripsirajan leveydeltä ensin. Sitten otetaan tätä keskimmäistä sävyä, vedetään sillä tosta päältä. Ja sitten voi lähteä maalaamaan tonne alaspäin. Vähän tälleen, että se niin kuin häivyttyy vähän tolleen kapenevasti tuollaiseen puoliympyrän muotoon tuohon silmän alapuolelle. Ja sitten mä otan täältä tätä tumminta sävyä ja sillä tosta vielä päältä noin. Niin saadaan vahvistettua sitä uunon tummaa silmän alusta sieltä. Ihan rohkealla kädellä reippaasti voi levittää. Häivyttää pikkasen tonne sisänurkkaan ja ulkonurkkaan. Näin, sitten mä sanoisin, että nyt ollaan saatu nämä uunon silmät kuntoon, niin lähdetään sitten luomaan niitä uunon ominaisia juoponpunaisia poskia, sitten semmoista juoponpunaista pellenenää. Mulla on tässä tämmönen nestemäinen poskipuna, jolla mä pohjustan tämän poskimeikin tästä. Ja ihan tämmöisellä poskipunasiveltimellä otan pikkasen tähän niinku ranteeseen, että siitä on helpompi sit annostella sitä. Ja sitten tähän aika keskelle poskea. Ei häivytetä liikaa tonne ohimon suuntaan, vaan tämmöiset niinku iloiset posket. Näin. Sitten lähdetään nenää maalaamaan ja tässä mä sanoisin, että kannattaa siveltimen sijaan käyttää ihan sormia, että saa sen muodon oikein. Eli tähän nenän alapuolelle näin. Näin lähdetään maalaamaan. Ei haittaa, jos jää vähän tuollaista pientä rajaa. Uunollakin näkyy siinä semmonen pieni raja. Ja sitten jotta tää poskipuna olisi mahdollisimman heleä ja kirkas, niin otetaan vähän tästä puuterimaista poskipunaa vielä, jolla sitten tästä vahvistetaan tätä nestemäistä. Näin. Ja ei saa unohtaa nenän seutua. Saadaan se juopon pellenenä sieltä kanssa näkyviin. Näin. Sitten lähdetään luomaan tätä suun ympärysaluetta. Tähänkin kanssa ihan reilulla kädellä peitevoidetta
Ja sitten blendataan hyvin. Näin. Ja tässä sama juttu taas, että vahvistetaan vähän puuterilla tätä. Ja otetaan tää sama luomiväripaletti ja sama sivellin täältä käyttöön. Ja lähdetään taas tällä vaaleimmalla sävyllä ensin vähän luonnostelemaan. Uunolle tästä näin tätä sänkeä. Ja sitten kun sitä on tällä vaaleammalla sävyllä luonnosteltu, niin voidaan taas ottaa tätä keskimmäistä. Ja tämmöisiä yksittäisiä siveltimenvetoja tänne väliin. Saadaan semmoista varjostettua ja kerrostettua efektiä tähän sänkeen. Ja sitten viimeisenä vielä tää kaikista tummin sävy täältä, jolla sitten voi vähän tällaista yksityiskohtaa luoda tänne. Näin. Ja nyt mä sanoisin, että meillä on Uno Turhapuro-meikki valmiina. Täältä näyttää Uno Turhapuro. Tätä voi oman mukaan vähän muokkailla ja ehkä tehdä vähän autenttisemmaksi. Voi tehdä vaikka semmosen seksikkää Uno-luukin. Pistää vähän silmärajoista ja ripsiväriä ja huulipunaa. Niin. Mutta tässä olisi tämmönen niinku peruspohja Uno-meikille, jota voi sitten oman mielen mukaan lähteä tuunaamaan. Kiitos kun katsoitte videon.